muutos. Miinus, älä hämää. 30, Nepposen 1 kirra on 5 äkkiä. Jatkuupa sen 6 kirraa. Heti Nepposen 6 ehkä soraa. 80. Oikein 2 yli nypyn. 150. Oikein 1 sisältä. Heti vasen 2 yli nypyn sisältä. 40. Oikein 2 yli nypyn. 30. Vasen 2 yli 2 nypyn. 30 oikein 2 sisältä. 40 varo, vasen 1 yli nypyn jarru. Jatkuu oikein 3 pitkä kirraa 5 yli nypyn sisältä. Heti vasen 6 oikaisu. 10. Oikein 4 miinus sisältä. Oikein 5 vähän sisältä. 200. Oikein 4 miinus sisältä soraa. Heti vasen 1. 30. Vasen 4.